Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, että sä tiedät kaikki meidän elämäntilanteet. Kaikki meidän ongelmat ja meidän asiat. Kiitos Jeesus, että mä julistan terveyttä, parantumista. Herra, sun valtasuuruutta meidän elämän yli, meidän lasten elämän yli ja meidän vanhempien yli. Kiitos Jeesus, että sun käsissä on elämä ja kuolema. Sulla on menneisyydet ja sulla on tulevaisuus. Kiitos Jeesus. Ja kiitos Herra, että mikään tilanne ei ole mahdoton. Mikään tilanne ei ole mahdoton. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra sun läsnäolosta. Kiitos Herra sun voimasta, ylösnousemusvoimasta. Ja Herra, me pyydetään nyt yhdessä, että sä tuut ja kosketat ja parannat Jeesuksen nimessä. Murrat niitä sairauden siteitä, lukkoja, ikeitä Jeesuksen nimessä. Ja annat sairaan nousta, halleluja. Nousta ja olla terve. Kiitos Herra elinvuosista. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra, että mikään asia ja tilanne ei ole mahdoton. Ja kiitos Herra, että sä käännät asioita. Sä kampeat asioita ylös, halleluja. Kiitos Jeesus sun läsnäolosta. Laskeutukoon sun läsnäolo, sun voima, sun lohdutus tässä hetkessä, sun turvallisuuden tunne, sun rauha Jeesuksen nimessä. Ylittäkää se kaiken ymmärryksen ja kaiken järjen ja tiedon Jeesuksen nimessä. Avatko se meidän sydämme vastaanottamaan lisää armoa, hyvyyttä ja suosiota. Halleluja. Kiitos Jeesus. Murtukoon kaikki sellaiset siteet, jotka ei järjen kautta ja luonnollisessa voi murtua. Kiitos Jeesus. Että sä läpäiset kaiken. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja.